Joo, tervetuloa vaan munkin puolesta. Heti ekaksi täytyy sanoa, että mut saa keskeyttää ihan koska vaan. Ja tarkoitus ei ole, että mä vaan hypisen täällä itekseni, vaan että teiltä, ketä tunnette paikan vähän paremmin, niin saatte vähän muakin valistaa vähän paikan historiasta välillä, että mitä siellä on ollut Holmankoskella ja koska. Ettei mene vaan siihen, että mä höpöttelen teille paikasta, jonka te todennäköisesti ainakin osa tietää paremmin kuin minä. Mut joo, mä oon tosiaan Ojala Ville, Paimionjoki-yhdistyksen projektikoordinaattori. Ollut Paimionjoki-yhdistyksen hommissa varmaan semmonen 5 vuotta nytte. Välillä vähän enemmän ja välillä vähän vähemmän. Lähinnä nyt ite on ollut kalastukseen, vesialueen omistuksiin, kalakantoihin, rapukantoihin liittyvissä asioissa Paimionjoella. Niitä hoitanut. Ja tämä hanke on nyt Kalaisia koskia Paimionjokeen niminen hanke, mihin tämä Holmankoski liittyy. Toinen hanke on sitten Puroista joelle hanke, jossa on myös kesäaikana paljon purokunnostuksia tulossa. Aloitetaan hei ihan ekaksi. Mä kerron vähän, pitää lähteä sieltä alusta liikkeelle, eli taimenesta, minkä takia tämä hanke on laitettu aluille aikanaan. Eli taimenhan on meidän virtavesikutunen lohikala, hyvin samannäköinen kuin lohi. Ne aina lohestajat arpuuttelee, että onko tämä kala nyt taimen vai lohi, ja kattelee vähän pyrstövarren paksuutta ja silmien sijaintia ja muuta. Et ne voi olla hyvinkin samannäköisiä kaloja. Molemmat siis lohikaloja kuitenkin. Meillä on, siis taimen on tämä laji, mutta meillä on vähän käyttäytymiseltä erilaisia taimenia Suomessa. Eli on meritaimen, joka nimestäkin voi päätellä, eli se käy meressä syönnösvaelluksella. Järvitaimen puolestaan käy järvessä. Sitten tuossa vielä joku aika sitten meillä oli purotaimen, mutta nyt on päätetty niin, että se on joko meritaimenen tai järvitaimenen tämmöinen puron koko iäkseen jäänyt taimen. Eli sitä ei enää käytetä sitä purotaimen nimitystä. Kaikki on taimenia, mutta on joko merivaelteisia tai järvivaelteisia taimenia. Taimenen elinkierto on semmoinen, että se, kun se syntyy joessa, niin se elää ensimmäiset, riippuen vähän kalasta, 1-3 vuotta siellä synnyinjoessa tai purossa koskialueella. Ja sen jälkeen se lähtee syömään merelle. Vähän vaihtelee taas kalasta riippuen, mutta voi olla 2-5 vuotta merellä syömässä. Käy vähän haistelemassa Atlantin vettä tuolla Tanskasalmien tienoilla. Ja palaa taas sitten, kun on tarpeeksi kasvanut, niin lisääntymään samaan puroon, missä on aikoinaan itse syntynyt. Eli aika hyvä suunnistus kaloillakin on, niin kuin on linnuillakin, että löytää kyllä takaisin siihen puroon, mistä on joskus itse lähtöisin. Ja syksyllä, kun ne nousee sinne, niin ne tarvii tosiaan virtavesissä tämmöisen sorapohja, mihin ne kaivaa kutukuopa. Ja sinne kutukuoppaa naaraskala laskee mädit, koiraskala hedelmöittää ne, ja sitten ne vielä pyrstön kanssa täyttää se kuopa soralla. Ja se mäti kehittyy siellä soran sisällä koko talve yli niin, että vettä koko ajan virtaa se sorapatjan läpi. Se hapettaa niitä mätimunia. Ja merivaelteiset taimenet, eli meritaimen, on Suomessa luokiteltu äärimmäisen uhanalaiseksi. Eli se on se luokka, mikä on sitten ennen luonnosta hävinnyttä. Eli se on meillä nyt Suomessa todella suuressa vaarassa hävitä kokonaan luonnosta. Se ei ole vielä sukupuutto, vaikka se on luonnosta hävinnyt, mutta se tarkoittaa sitä sitten, että sen jälkeen sitten jäljellä on vaan enää ihmisten istuttamia kantoja, eli ei ole enää niitä luonnon kantoja jäljellä. No, onneksi meillä on Paimionjoella säilynyt oma meritaimen kanta, eli se on kylläkin geneettisesti sekoittunut istutuskantojen kanssa, mutta se on edelleen, siitä löytyy sitä oma perimää, mikä on
Paimiojoella ollut. Ja se on tosiaan säilynyt tuolla Paimiossa. Paimio on voimalaitospatojen alapuolisella alueella. Se ei nyt pääse oikein hyvin noiden voimalaitospatojen yli uimaan, eli sen takia sitä ei enää täällä yläjuoksulla ole, niin kuin ei muutakaan vaelluskaloja, mitkä tosiaan nousee merestä jokeen. Ja siinä alaosan pääuomassa siellä on vain yksi koskialue, mikä on se Askalan voimalaitospadon alapuolella. Ja se on säännöstelyn vuoksi käytännössä koko vuoden kuivilla se koskialue, niin sen takia sielläkään ei esiinny taimenta. Eli ne taimenet käyttää lisääntymispaikkana tuommoista sivujokea Paimiossa, Vähäjokea ja sitten sen Vähäjoen sivupuroa, Karhunojaa, missä käytännössä niissä kahdessa paikassa on, niistä on kiinni tällä hetkellä koko Paimiojoen taimenkanta. No, tässä nyt on Askala, voimalaitospato ja sen alapuolinen koski. Varmaan näkee, että siellä ei kauheasti mitkään kalat elele. Eli se on käytännössä koko vuoden kuivilla. Ja no, tuossa on nyt pientä karttaa. Tässä on kartoitettu vähän Paimiojoen kulkuesteitä. Mutta käytännössä tuohon asti Askala voimalaitoksella asti taimenet pääsee nousemaan. Ja Vähäjoen uoma menee tässä sitten, missä ne käy lisääntymässä. Karhunoja ei tässä näy, mutta se menee tässä hyvin vieressä Vähäjoella. Eli Paimiojoen taimenet on tällä hetkellä siellä elelee. No, miksi näihin Paimiojoen taimenkantaan nyt kannattaisi vähän kiinnittää huomiota, niin tässä on aika karu faktaa kolmen noin 10 vuoden välein tehdyn sähkökoekalastusten perusteella Vähäjoella ja Karhuojalla. Eli vielä vuonna 1997 on saatu koekalastuksessa 47 taimenta, 2005 enää 15 kappaletta ja nyt viime vuonna kun koekalastettiin, niin saatiin 7 taimenta enää. Tuossa on kuvassa suurin noin parikymmentsenttinen, mikä saatiin. Se on jo noin 2-vuotias kala. Muut 6 kappaletta oli nollikkai, eli samana vuonna kuoriutuneet poikasi. Eli kyllä siellä luonnon kutu vielä onnistuu ihan hyvin, mutta aika vähäiseksi on jäänyt lisääntyvät kalat. No, tämä taimenen takia sitten perustettiin Kalaisia koskia Paimiojokeen hanke, mikä on siis Leader-osarahoitteinen hanke. Se alkoi jo tuossa 2015 syksyllä ja kestää nyt tämän vuoden loppuun. Ja tässä on tavoitteena siis selvittää tämän yläpuolisen vesialueen soveltuvuutta taimenen elin- ja lisääntymisalueeksi. Eli vaikkei ne tänne pääse vielä nousemaan, mutta koitetaan kuitenkin kartoittaa näitä alueita ja ylipäänsä onko täällä sellaisia alueita, missä taimen pystyisi lisääntymään. Ja mikäli tällaisia löytyy, niin sitten pyritään suorittamaan purokunnostustoimenpiteitä taimenen elinolosuhteiden parantamiseksi. Ja miten näitä nyt testattiin sitten, että löytyykö näitä alueita, niin silloin mätiistutuksia tehtiin tuossa 2015-2016 talvella. 10 kohteeseen istutettiin taimenen mätiä ja ne istutettiin, mä voin näyttää tuosta, tämmöisissä mätirasioissa, aika huonosti näkyy kuva. Mutta tässä on periaatteena se, että on tuommoinen kaksilokeroinen rasia tähän ylälokeroon, missä on pienet reijät. Siihen laitetaan se mäti. Ja kun se mäti kuoriutuu, se taimenen poikainen ei osaa uida vielä silloin, niin se tippuu tuohon alempaan lokeroon, vajoaa sinne. Täällä alemman lokeron pohjassa on kans tuommoista pientä, ihan pientä reikää vaan. Niillä on ekaksi semmonen ruskuaispussi, mitä ne käyttää ravinnokseen, niin ei tarvii saalistaa, syödä, muuta. Ne elelee senkaan niin kauan, että ne oppii uimaan. Ja kun ne on käyttänyt se ruskuaispussi ja ne oppii uimaan, niin sitten ne pääsee näistä keskivaiheellisia, että se viisi isommista reijistä läpi. Eli tää on tämmönen ihan yleisesti käytetty
nimenomaan mädille, mätiistutuksiin, kun halutaan se, että se kala leimautuu sinne istutuspuroon ihan niin kuin kuoriutumishetkestä lähtien. No kun noi rasiat haettiin pois noista 10 kohteesta, niin suurimmassa osassa oli mäti kuoriutunut hyvin. Elikkä no kaikissa nyt varmastikin oli jotain kuolleja mätimunia, mutta ihan kappaleissa ihan muutamia. Elikkä kuoriutuminen onnistui hyvin. Syksyllä 2016 sähkökoe kalastettiin kaikki istutuspaikat. Ja silloin ainoastaan Holmankoskesta löytyi kesän yli selviytynyt taimenenpoikane. Ja tää on nyt se syy, miksi Holmankoski on valittu tämän hankkeen purokunnostuskohteeksi. Elikkä 10 paikasta tosiaan ainoastaan Holmankoski oli sen verran otollinen taimen selviytys. Tämä on nyt tietty vain yhden istutuskerran tulos. Sitä ei nyt voida kauheasti yleistää mihinkään suuntaan, mutta ainakin Holmankoskesta on mahdollista taimenen selviytyä. Nyt osaan noit istutuspaikat vielä vähän tarkemmin. Elikkä täälläpäin oli tosiaan Tarvasjoessa, Saunojalla, Holmannojalla. Marttilassa oli pariskohteessa, Koskitejällässä yhdessä sivupurossa, melko kaukanakin, melkein Salon rajalla. Somerniemellä oli 4 paikassa vedenlaadultaan hyvälaatuisissa ja kirkkaissa puroissa, mutta siellä ei vaan sit niiden purot ei vaan sit ollut semmosia, että vaikka vedenlaatu oli hyvä, niin että olisi saanut tai taimenet pärjännyt. No, vähän piti sit pohtia, että miksi taimen on sit selviytynyt juuri Holmankoskella. Kuinka moni on käynyt joskus Holmankoskella? Melkein kaikki on käynyt. Okei, no tiedätte sitten suurin piirtein, millainen paikka on kyseessä. Mutta Holmankoskihan on, se on aika tällainen niin kuin aika monta taimenpuroa tai koskialueet yleensäkin niin kuin kartoittaneena, niin se on aika monimuotoinen paikka. Eli siellä on aika tuommoista erikokoista kivimateriaalia ja eri syvyistä vettä, eli siellä on myös ihan kohtalaisia monttujakin, missä sitä vettä riittää. No koskialue on hyvin varjostettu, eli se mun muistaakseni kesällä se koskialueen vedenlämpö ei kauheasti noussut. Olisiko ollut viime kesä tuommoinen 16 astetta, keskellä kesää oli vedenlämpö siellä. Ei välttämättä ollut edes sitäkään, 15 astetta, 16 astetta taisi olla. No todennäköisesti on tarpeeksi ravintoa saatavilla. Siellä on hyvin monimuotoista pohjaeläimistöä, mitä on vähän kivikäännellyt ja kattellut, mitä sieltä löytyy ja mitä on mätirasioihin esimerkiksi jäänyt, kun niitä on nostettu sieltä pois. Ei ole saalistajia, paitsi nyt tuli hyvin tietoa, että siellä esimerkiksi minkki elelee ja supikoiria on nähty, mutta ne ei nyt ihan ehkä tuommoisia ihan pieniä poikasia syö vastakuoriutuneita poikasia, mutta ei ole mitään mateita tai haukia tai ahvenia ainakaan sähkökoekalastuksissa saatu. No virtaavaa vettä läpi kesän. Tässä vähän juteltiin etukäteen, että siellä on tälläkin hetkellä aika vähän vettä, mutta kuitenkin pääasia on se, että sitä vettä virtaa läpi kesän, ettei se kuivu kokonaan. Ja siellä on tosiaan näitä syvempiä kohtiakin, missä taimenet selviytyy sit sen pahimaa ja yli, jos on vettä vähän vähemmän. No joo, mitä asioita sit vois tai pitäisi parantaa Holmankoskella, on nyt se, mitä näissä kunnostuksissakin on tarkoitus tehdä. Eli tämmöisen paksumman sorapohjan ja poikaskiviikon lisääminen. Eli ihan luonnon sora- ja kivimateriaalin lisääminen sinne jokiuomaan. Se on aika elintärkeä asia taimenelle, tuommoinen sorapohja, pelkästään lisääntymisen ja elinpaikan kannalta. No sitten on tietty vähän vaikeampia asioita, mikä nyt on Paimiojoen koko ongelma, eli veden laatu, veden kiintoainespitoisuus.
niitä pyritään parantamaan koko jokialueen laajuudella, mutta se on melko paljon vaikeampaa hommaa ja menee enemmän aikaa, mutta siihen tähdetään. Veden suuri kiintoainepitoisuus on esimerkiksi noissa sorapohjissa aika paha juttu, että jos se sorapohja tukkiutuu kokonaan, niin silloin siellä ei kierrä vesi eikä happi mätimunille. Eli se on käytännössä sitten, ei hyödytä se sorapohja mitään. Niitä joutuu joskus vähän puhdistamaankin, kun on ollut vähän pahemmat kiintoainepitoisuudet joku vuosi. No joo, vapaa kulku, taimen, vaelluskala vaatii sen kulkuyhteyden. Täältähän sitä ei ole. Ei ole edes Holmanojasta Tarvasjoelle ihan täydellistä kulkua, eli siellä on pari tuommoista tiilistä tehtyä pohjapatomaista rakennelmaa tuossa Holmanoja alaosissa. Niitäkin voisi pyrkiä vähän muokkaamaan, saisi sen kulun edes Tarvasjoella asti. No Tarvasjoelta Paimionjoen pääuomaan on vapaa kulku, mutta pääuomassa tietty on sitten ne kaksi voimalaitospatoa vielä tässä välissä, mitkä käytännössä tarkoittaa sitä, että tällä hetkellä kun ne taimenet taas lähtee merelle syönnösvaellukselle, niin ne ei tänne pääse takaisin tulemaan. Mutta tulevaisuudessa, jos semmoinen vaellusyhteys on, niin toivottavasti sitten pääsevät ja käyttävät Holmankoskea lisääntymispaikkana. Joo, voitaisiin mennä tuohon itse Holmankoskeen nytte. Tietääkö joku vähän paremmin historiaa? Mä oon nyt vaan kuullut, että se on jätetty aikoinaan kylän yhteiseksi kiinteistöksi. Ja myllypalsta nimestäkin voi päätellä, että siellä on mylly ollut. Ilmeisesti joskus on ollut. Tai suunniteltu. Suunniteltu. Niin, suunniteltu mylly vaikka. Okei, joo. Se on jossain kohtaa sieltä sit hävitetty, ei siellä nyt kauheasti enää mitään jälkiä ainakaan näy. Niin, siinä on se, mikä sitä nyt sit on, se talo siinä ketä siinä nyt asuu siinä. Siinä keltaisessa talossa, niin se, ne hirret on ollut sen myllyn seinähirret. Että ne on edelleen tallessa. Okei. Joo, mutta tämä tosiaan lähti selvittelemään sit vähän tätä omistusasiaa. Elikkä tämä nyt on tietty aina, kun on tämmöinen tilanne, niin kohtuu työläs ja vaikea juttu. Meillä on esimerkiksi tuossa kesäkuun alussa tuolla just Paimion Vähäjoella purokunnostustalkoot. Se on helppoa, kun tietää, että Paimion kaupunki omistaa maa-alueen ja vesialueen, niin sen kun pyytää luvan ja menee kunnostamaan. Mutta sitten tulee tämmöinen, että on 69 eri kiinteistöä omistaa tuon vesialueen, niin oli pieni tenkkapoo. No onneksi Liedon kaupunki avusti hyvin tässä asiassa, että he etsis näille kaikille kaupunki vai kunta, anteeksi. Mä sanon aina kaupunki kaikesta. Avusti sen verran, että etsis näille kiinteistölle maanomistajat ja sitä kautta päästiin vähän eteenpäin tässä asiassa. Ja tosiaan kirjeet mä laitoin matkaan kaikille tästä asiasta 47 eri omistajalle, eli heille pitäisi kaikille olla kirje tullut. Ja nämä omistusosuudet tosiaan vaihtelevat siis todella paljon, että joku omistaja saattaa omistaa, mun mielestä suurin taisi olla yli 12% noista osuuksista ja jollain oli ihan 0,2%, eli se vaihtelee aika paljon. Kuudella suurimmalla omistajalla taisi olla yhteensä 54% noista osuuksista. Sen jälkeen se vähän tasoittu sitten ne omistusosuudet, mutta näin. No joo, tuossa nyt lähinnä tämä
tämä kuva nyt, eli tämähän on se myllypalsta, mikä täällä Holman ojassa menee, tuossa on se koskialue. Tämä nyt on Tiipiläntiä, oliko tämä alempi tie nyt Holman ojantie vai? On, Holman ojantie. Mutta täällä Tiipiläntieltä menee tuosta noin mettäreunaa pitki polku tuonne myllypalstalle. Aika paljon tuossa kun on ollut maanomistajien yhteyksissä, niin ei ole kyllä juurikaan ketään tiennyt, että ensinnäkään, että missä tämmöinen paikka on tai että tämmöistä on ollut tai että itse edes omistaa mitään aluetta sieltä. Että niin kuin yleensä näissä vesialueissa täällä on, kun ei ole järjestäydytty mitenkään, niin niitä ei välttämättä tiedä, että omistaa jotain yhteisestä vesialueesta tai maapalstasta. No, näistä purokunnostuksista, eli tämähän nyt siis sen takia otettiin tämä kohde, koska tämä oli ainut paikka, josta taimenen todettiin selviytyneen näistä istutuksista. Nyt on uudet istutukset on jo mennyt, Holmankoskella on istutettu kans. Nyt otettiin 6 kohdetta tänä talvena ja taas sitten syksyllä sähkökoikka lastetaan, saadaan tietää vähän enemmän toisen vuoden tulokset kanssa. Mutta hanke loppuu vuodenvaihteeseen, niin on hyvä saada Holmankosken kunnostukset ja katsoa sitten seuraavista tuloksista, että missä kannattaa ehkä seuraavaksi kunnostaa. Mutta näillä on tarkoituksena siis parantaa taimenen elin- ja lisääntymismahdollisuuksia Holmankoskella. Toki vaikka taimenestä koko ajan puhutaan, niin hyödyttää muutakin virtavesiluontoa. Eli esimerkiksi pohjaeläimiä. Aika monessa tutkimuksessa on esimerkiksi tutkittu sitä, että on siis että on monimuotoinen koskialue, paljon erikokoista kivimateriaalia ja sitten on tämmöinen ihan tasainen virtaava NS-koskialue, missä on kuitenkin ihan tasainen pohja eikä juurikaan vaihtelu, niin on ollut ihan moninkertaisia pohjaeläinmääriä tämmöisellä monimuotoisemmalla uomalla. Kivennuoliaisia on joka vuosi löydetty, tai siis ei joka vuosi, mutta aina kun ollaan sähkökoe kalastettu, niin on Holmankosket löydetty kivennuoliaisia. Eli tämmöinen pieni särkikala viihtyy kyllä aika pienissäkin ojissa. Vaatii ympärivuotisen vesimäärän, mutta muuten on aika suopea elinympäristölle. Eli ei paljoa vaadi, mutta vaatii tietenkin vettä. Siitäkin voidaan jo päätellä, että on ollut vettä Holmankoskella todella pitkään, että ei ole ollut täysin kuivia kesiä, kun siellä on kivennuolia sit säilynyt. Et se ei vaadi kuin sen yhden kesän, kun vesi loppuu kokonaan, niin siellä kuolee kaikki kivennuoliaiset pois. Kunnostustalkoissa tarkoituksena siis lisätä tämmöistä sora, kivi, puumateriaalia ihan käsityönä sinne koskeen. Ei ihan vaan viskomalla ympäriinsä sitä, vaan katsomalla sopivat virtaamapaikat, tekemällä sopivan kokoiset sorapatiat saman kohtaan. Muutama kohde siellä on ainakin, mihin olisi hyvä saada. Semmoiseen kohtaan, että ne pysyy puhtaana, virtaama pitää niitä puhtaana. Toki tämä on myös samalla vähän kokeilu- ja tutkimustyötä, eli että nähdään vähän, että miten täällä päin noin sorapatjat pysyy paikoillaan ja miten ne pysyy puhtaana. Täällä yläosissa ei ole purokunnostustalkoja pidetty. Paimiolla on paljonkin, kun siellä on tuo luonnon taimenkanta. Ja täytyy myös mainita tämä, että vaikka tämä onkin tämmöistä savimaata, niin koskialueilla on aina ollut paljon sorapohjia ja kivimateriaalia. Mutta virtaamavaihtelut ja kiintoainespitoisuudet, kun on lisääntynyt, niin niitä on joko huuhtoutunut pois tai sitten niitä on tukkiutunut niitä sora-alueita. Eli nyt koitetaan kompensoida näitä asioita. Joo, taas hyvin häilyvästi näkyvä kuva. Siinä on viime vuoden Paimiosta Vähäjoelta purokunnostustalkoissa. Oli ihan lapsenlapsesta vaariin asti osallistujia. Ja tosiaan tehtiin näitä sorapaikkoja ja lisättiin kiveä uomaan. Eli tässä kohtaa esimerkiksi täällä kohteessa tehtiin vähän isompaa kivimateriaalia tänne reunaa, missä oli virtaama syönyt penkkaa. Eli vähän erosio suojattiin. Sitten tehtiin taimenelle
sorapat joen pohjaan ja vähän tuettiin noilla isommilla kivillä niitä vielä, että pysyisi tulvillakin vähän paikoilla. Ja lopputulema oli tämän näköistä. Silloin oli pienet virtaamat, vesi oli kirkasta, ei ollut satanut vähän aikaa, niin oli ihan hienon näköisiä sorapaikkoja saatiin tehtyä. Ja kyllä ne vielä ainakin siellä oli jäljellä, mutta nyt ei ollut syksyllä eikä keväällä kauheat tulvia. Niin. Tässä on sitten taas itse asiassa Jaaninoja, joka laskee Aurajokeen vaelluskalapäivänä. Oltiin myös Paimiojoki-yhdistyksen kanssa edustamassa paikalla. Tehtiin myöskin sorapohjia taimenelle. Jaaninojalla on myös oma taimenkanta. Eli se on itse asiassa Halistenkosken yläpuolella, eli ne nousee Halistenkosken kalaportaat ylös. Tulee tähän pieneen ojaan lisääntymään, pystyy astumaan ihan tuo ojaa yli, eli ne ei kauhean iso koskialue tarvitse tosiaan taimenet. Lohihan on semmoinen kala, että lohi kutee pääuoman oikein vuolaisvirtavesissä, mutta taimen on tämmöinen, että se tykkää tulla just näihin sivupuroihin, missä on vähän parempi vedenlaatu, mutta ei välttämättä ole sitä koskialuetta niin paljon. Eli siinä riittää ihan tuommoinen pienikin uoma, ja koskialueiden sivuuomat on yleensä taimenen lisääntymispaikkoja. Sinne kanssa saatiin noita sorapatioja. Sorapatio tehty taimenelle ihan hyvin. No, Holmankoskelle meitä odottaisi tommonen pieni kasa luonnonsoraa ja kiveä. Tuossa nyt oli, oliko Matti, missä on 4 kuutio sitä oli se. 4 kuutio sä tilasit, mutta kyllä siinä 5 varmaan oli autoille toi vähän reilusti. No se on hyvä, että saadaan vähän reilummin aina tavara. Joo, kyllä siinä 8 tonnia. Joo. Se on ihan pieni vielä. Näitähän paikoissa, missä ei nyt kauhean hyvin tieyhteyksiä ole Itä-Suomessa esimerkiksi, niin helikopterin kanssa kuljetetaan koskialueelta tätä luonnonsoraa useampi reissu ja tiputetaan sinne. Sitten se käydään käsivoimin vähän vaan laittamassa sopivilla paikoilla ja siellä luomassa. Mutta siellä on aika tärkeät järvilohikannat suojeltavana. Rahaa käytös. Joo, mutta tommonen siellä odottaa ja se pitäisi tosiaan käsityönä lapioiden sankojen kanssa saada sinne Holmankosken uomaa. Siellä on muutama kohde. Voidaan katsoa, jos joku haluaa lähteä tämän tilaisuuden jälkeen maastoon katsomaan itse paikkaa. Mä oon ainakin menossa sinne. Vähän huonosti näkyy kuvat tuossa kankaalla, mutta tässä on ensimmäinen paikka heti tuossa sorakasan vieressä. Eli ei tarvitse kantaa sitä tavaraa niin paljon. Mutta siinä on tämmöinen tavallaan lähtee tuosta. Tämä on varmaan ollut se myllyuoma aikoina, missä mylly on ollut, kun se toi virtaama kapenee aika paljon ja se menee aika syvästi siinä tuossa noin. Niin tästä lähtee tämmöinen sivuuoma, mikä on taimenen liha otollinen, vähän leveämpi ja matalampi sivuuoma, missä varmaan toi sorapatia kanssa pysyisi paikoillaan ihan hyvin, ei välttämättä tulvien mukaan lähtisi niin paljon. Siinä on myös noita kiviä ympärillä, minkä asettelemalla voidaan vähän yrittää sitä sorapatiaa saada sidottu siihen kiinni. Sen huomaa tästäkin paikasta hyvin, kun sitten taas katsoo heti tämän kiven taakse tuohon noin, niin siinä on ihan semmoista oikeastaan hiekkamateriaalia. Eli tuommoinen kiintoaines hieno, niin se noiden kivien taakse kasaantuu aika hyvin, että sen takia tämä sorat yritetään saada semmoiseen paikkaan, että siinä menee se virtaama koko ajan. Eli ei mihinkään tuommoisten isojen kivien taakse, sitä ei kannata heittää. Toinen kohde olisi sitten siellä Holmankosken alaosassa. Siellä on itse asiassa tuommoinen luonnonsoraikko jäljelläkin. Eli sitä alkuperäistä luonnonsoraa ja kiveä on siellä jonkun verran siellä alaosissa. Se on todennäköisesti säilynyt, kun tuossa alaosassa tuolta itse asiassa näkyy vähän, kun tulee se uoma, missä varmaan se mylly on joskus ollut. Ja sitten se vähän levenee tuo uoma tästä alaosasta ja siinä on tietty vesi jakaantuu tasaisemmin. Ja varmaan tulva-aikoinakin se ei ole niin kauhean ryöpyl mennyt tuosta kohtaa, vaan se on tasaisemmin jakautunut se vesi ja mennyt rauhallisemmin. Niin toi olisi oikeastaan semmoinen ykköskohde ehkä tuolla
Holmankoskella, että tota luonnonsoraa vahvistaisi tuosta. Että siihen tulisi, se saa olla se sorapatja ihan niin kuin tuommoinen, onko tämä nyt 15-20 senttiä paksu. Siihen saa se kuopan kaivettu, mikäli tarve tulee. Ja se ei haittaa, vaikka se alivirtaa, milloin se sora jää vähän, ihan, tulee ihan siihen pinnalle asti. Koska sitten syksyllä, kun taimenet kutee, niin se vesi on todennäköisesti korkeammalla. Joo. Mulle ei muuta kuin, että tervetuloa kaikki kiinnostuneet kunnostustalkoisiin tiistaina 13.6. kello 17 alkaen. Aika ei ole mitenkään sidottu tuohon kello 17, eli saa tulla vaikka 7, jos ei aikaisemmin ehdi, tai lähtee vaikka jo 6 pois, jos ei ehdi ole kauempaa. Eli mä arvioin, että kun meillä oli Paimiossa viime vuonna 7 kuutioa soraa ja me aloitettiin 5, niin me oltiin 9 valmiina, niin nyt kun on 5 kuutioa, niin siihen ehkä menee sitten se 2-4 tuntia, riippuen kuinka paljon innokkaita alkolaisia tulee paikalle. Ja tuossa nyt on Tiipiläntien tässä liittymässä, on mahtuu jokunen auto varmaan parkkiin, mutta kannattaa tulla. Mä oon tilannut tämmöistä samanlaista keliä kuin tällä hetkellä on, että kannattaa tulla pyörällä tai kimppakyydellä ainakin, että mahtuu kai. Siihen tien viereen voi jättää sitten siksi aikaa myöskin. Joo, tässä oli mun asia. Tuleeko kysymyksiä tai jotain juttuja Holmankoskesta? Kuullaan varmaan kaikki mielellään. Tai näistä istutuskokeiluista tai purokunnostuksista yleensäkin. Kuinka pitkä toi alue on? Toi Holmankoskialue. Se on 300 metriä. Onkohan se niin pitkä? Kyllä se mun mielestä on. Voi se olla. Yli 200 kuitenkin. Joo. Varmaan joku sen verran. En ole koskaan. Se saisi kartat hyvin mitattu. Mutta ei ole mikään. Siis tänne seudulle on ihan kohtalaisen pitkä koskialue kyllä. Ja ihan, näitä ei ole täällä seudulla näitä koskialueita liikaa. Niin nämä on ihan hienoja aina kun löytyy joku paikka. Koskipaikka. Aina vähän erilaista luontoa taas ympärillä. Että ei tuossa Tarvasjoessahan tuossa on pari ihan hienoa koskialuetta keskustassa ja sitten tuossa Närpinkoski taitaa olla sen nimi, virallinen nimi. Mä kysyisin sinusta, olisiko sitä Korvattoman ojassa, onko semmoinen missään, kyllä sielläkin semmoista, kun menee tuosta. Niin tällä puolella. Joo, mä kävin vähän kartoittamassa sitä myös viime vuonna, mutta se on aika pitkä, että ei sitä kyllä kokonaan tullut kartoitettu, mutta siellä ei oikein löytynyt semmoisia kunnon virtapaikkoja. Se oli aika semmoista pehmeä pohjasta ja vähän vettä ja tasavirtaamaa, että ei ollut tämmöisiä puropaikkoja kauheasti, vaikka muuten kyllä oli hieno paikka ympäristöltään. Herra, muistan nyt historiasta, että siinä on tosiaan ollut mylly, niin tässä on ollut Tarvasjoessa 3 tai 4, niin tämä on ollut tosiaan yksi niistä. Ja se, jos muistan oikein, se oli Kustaa Myllyholma, oli viimeinen mylläri, joka siinä oli. Ja sitten siinä on ollut synnytyslaitos, eli kätilö ollut siinä samassa paikassa, että siellä on käynyt kylän perheen lisääntymässä. Monimuotoinen. Joo. Se on ollut tehokas mylly. Vauvat saanut kaupan päälle. Ja jauhoja lapsi.